9.59. Hyvä pojat, ennätyskyydissä. 9.04 Jussi. Hyvin menee. Hyvä Lasse, hyvä Jari. Hyvässä vauhissa ootte. Jätkät tätä ennätyskyytiä. 9.19. Hyvä pojat. Jussi selkää vaan katsetta ja veto päällä. Hyvä Tino, hyvä Nikke, hyvä Toni. Hyvä Markus siinä. Veto päällä vaan Tino. 9.40. 9.42 Markus. Hyvässä vauhissa. Hyvä Eetu, huippuväli aika tiukasti katse porukkaa. 9.47. Anna mennä. Hyvä Juho. 9.54. Hyvä väliaika. Vielä porukka kiinni.